Esmeralda tässä taas terve. Viime sunnuntaina olikin jännä ilta, kun äiti lähti isännän kanssa vieremmälle saakka kyllä. Ihmeteltiin vähän porukoissa, että mitä varten ne hevoskärryn kanssa tulivat takaisin. Mutta vitsi miten kiva, kun kyydissä ei ollutkaan hevonen, vaan 7 uutta uuhityttä. No arvatteko kuka oli vähän innoissa? Vähänkö hävetti tuo Lassi kyllä. Uudet tytöt tuli Lahtela jalostuslampolasta ja ovat ihan kantakirjattuja ensikkoa uuhia. Kaikki heistä on noin 1 vuotta. Aika ihania. No nyt tuo Grace tunkee tähän. Se on ihan höperö äitin perä. Äiti sanoi, että se on käytökseltään ihan kuin koirat. Ja siltä se kyllä vähän näyttääkin, jos muuta kysytään. No nyt meitä on sitten jo 10 tyttöä ja tuo pöliä pässi tietysti. Äiti kyllä kertoo, että vielä olisi joku tulossa.